Morjesta! Tässä on Korel Adventure Quest Worldsista ja siitä on aika pitkä aika, kun mä viimeksi video, mutta sillä nyt ei ole mitään merkitystä, kuinka usein niitä videoita tehdään, vaan sillä, että teenkö mä niitä vai en. Ja tässä jaksossa mä vähän nyt seikkailen vaan, että en tee mitään ihmeellistä, koska mä vähän sekasin vielä näistä asioista, että mitä tänne on tullut kaikkea uutta ja tällaista. Mutta sen mä nyt huomasin ainakin, että täällä on Undead Legion Raid Shoppi. Sieltä mä ostinkin jo ton ja ton ostin ja myin pois heti. Se lakittaa peliä. Ton en ostanutkaan, mutta tän ostin. Ja sitten tämän ostin. Ja sitten mä ostin tämän tästä. Ja sitten ostin Limited Time Shopista tämän ja tämän. Ja kuten jotkut ehkä tietävätkin, niin tällä viikolla tai ensi viikolla, en tiedä viikonpäivää, koska siinä ei sen mainittu, niin on tulossa Nulukat Classi, tai no ei oikeastaan saman niminen klassi, ei mikään Nulukat, vaan ihan Nulukatin klassi teema. Ja sehän on sehän tieto lukee tässä. Nulgat strikes back. Brand new Archfiend class arrives Friday. When anyone whispers the name Nulgat, shivers down, run down my spine. My hair stands on end, and in my heart, goosebumps consume my body. So you can only imagine how terrified I was when the Adventure Quest Worlds team told me that we are releasing a Nulgat class on Friday, the Color Custom Archfiend class. Monet tykkää Color Custom classeista, ja tää on Color Custom, siis. Ja se tulee, minä sen hankin tietysti, luonnollisesti, ja suosittelen kaikille sitä. Ja sen saa siis todennäköisesti ostettua, tai saakin 2000 Adventure Questilla, ja sitten sen saa varmaan hankittu jotenkin eri tavallakin memberinä tai jotain tällaista. Siitä mä en tiedä mitään, mutta ei se tärkeä. Ja sitten mä takaisin tänne itse peliin. Jaha, boosti loppuin, sillä ei mitään merkitystä, se oli vain jäänyt päälle edellisistä hommista, niin. Mutta sitten vielä täällä, että Legendary Classikin on tullut. Se tuli noin viikko sitten vai 2 viikkoa sitten, ja sen saa siis ostettua täältä. Sitten on myös joku Dark Legendary Classi, ja josta mä en tiedä mitään. Eli mä toisin sanoen vähän turhaan kehitetään Legendary Classin, koska mä tykkään varmaan tästä Darkista enemmän. Mut joo, ei sit sitä sen enempää. Täytyy ostaa tää ja kehittää tää jossain vaiheessa, tää Dark Legendary Classiakin. Mutta mennäänpäs menee, että tässä uudessa päivityksessä on tullut jotain. Tai jossain uudessa, en tiedä kuinka uusi tää on, mutta mennäänpäs sitten tänne paikkaan, Judgment Dayhin, eli jonkun Dragon Quest juttu. Alanpas tekemään näitä questeja sitten tässä vähän aikaa. Ja tapetaan imppejä. Todennäköisesti noin. Kiva damage. Pelin äänet pois. Ottaa korvi. Sitten hakataan. Aika paljon saa hakata näitä. Huijausta. Ai ai, mut loppuu HP. Ai ai. No niin. Jaa, mikäs mut mahto tappaa? Mä en itse asiassa tiedä mikä mut tappoi. Se oli varmaan toi hirviö. En tiedä kyllä mikä mut tappoi sitten, et jostain tuli joku ja veti nirri. Nirri meni. Outo juttu. Nyt ei siinä mitään silleen mitään merkitystä, koska tällä ukkelilla on loputtomasti eläimiä tässä pelissä. Ja sitten
Sitten mennäänkin, jatketaan matkaa. Yritetään uudestaan. Jos vaikka onnistuu tällä kertaa. Questin suorittaminen loppuun. Kuole, sinä hirviö, kun ne kauheen kestävä toi on. Ei, toi oikeasti ei kuole. Mikä ihme tossa? Ei hemmetti. Mihin mä nyt mahdan kuolla seuraavaksi? Jaa, mihin? Mahtoa, nyt mä kuolla. Oo, ne kävi kaikki mun hupsis, joo, se oli mun oma muka, joo, nyt mä tajusin. No mut sain mä ainakin tommosen yhden pointsin. Niinku tää oli multa isku tää viimeinen, se tekee moneen viholliseen damagea. No sille nyt ei voi mitään. My bad. Kohta tää quest on tehty, yes, yes. Muistakaa sitten kaikki mennä tekemään tämä questi. Tehkää nämä kaikki questit. Koko questi saaka, koska se on hienoa tehdä questi. Oikeesti on todella tylsää, mä en itse tykkää yhtään, mutta se on pakko. Itseni pakotan tekemään questit. Oh. Ei ole mikään mahtava klassi tää legendaari kyllä. Legendary Hero on parempiakin. Dark Blood Storm King on huomattavasti parempi. Mut, no, no se on. Tai ihme psykee tuli taas, mä en tiedä ollut yhtään mitään. Tässä tehdään tässä questissä. Joo. Sopetetaan raveneja. Itse mahtavat olla tuossa. Aika hankaliksi ne questit mennyt, koska mä meinaan kuolla näissä kaikissa. Tosi outoa. Sitten käytetään sitä. Inspired. Noin, sitten tommonen. Liipas huono. Eihän se tehnyt siihen mitään. Oo. Oh. Aika kovia muuten, mä menen kuolen kohta. Missähän ne mahtaa olla ne kaikki viholliset? Ei tullut ketään. Outo juttu. Siinä. Raveni. Mä kuolen varmaan kohta. Oho! Se iski yli 300 kritikaalia. Toi on mahdotonta. Miten se voi iskeä noin paljon? Tässä vaiheessa mainitsen tai sanon vielä, että tämä Legion Classi oli ihan hanurista. Se ei ollut kyllä yhtään hyvä. Se oli huono. Kauan odotettiin sitä ja se oli todella huono. Ei kannata ostaa, tai no sanotaan nyt näin, että kannattaa ostaa Adventure Coinselle, jos vaan haluaa sen klassi. Mutta otan suosittelen. Minkä takia mä en sano tuosta mitään, kun mä tapoin tuon? Tää peli huijaa mua. Tää ihmettä. Mä en sano siltä yhtään mitään. Tässä on jotain kusetuksen makua, koska minä en sano siltä yhtään mitään ja mun pitäisi saada siltä yksi Asphodel Flowers. Kuulostaa ihan jotain Asphodel Flowersilta. No kuulan taas. Tää on oikeesti ihan huono klassi. Onks tää oikeesti näin huono? Kuole! No nyt mä sain siltä. Apua! Auttakaa! Mitä ihmettä? Auttakaa! Lähde karkuun läski! Ukkelilla kestä kuntoko. Apua! Tää on muuten yllättävän vaikea quest. Mä en tiedä, että näinkin vaikeita Adventure Quest Worksissa on. Tää on aika mahdoton. Mä melkein kuolin tolle. Yleensä mä en kuole koskaan.
Mutta se johtuu taas siitä, että mä käytän niin paljon Dark Blood, Storm Kingia tai Mindbreakeria, niin ne ei kuole koskaan. Ne on kuolemattomia. Molemmat kuolemattomia. No kuolemattomia, ne ei voi kuolla. Ja ne ovat hyviä molemmat. Dark Blood, Storm King on... awesome. Noin. Kuole. Tää on todella hidasta ja tylsää hakata tämmösiä. Mulla on enhancementsitkin ihan oikeet omasta mielestä, mutta silti tässä kestää näin tuhottomasti tappaa. No niin, koittaa nyt sitten. Tässä voi mennä näin kauan aikaa. Yhden hirviön tappamiseen. Apua. Apua. Se oli mun muka. Nyt vähän karkuu. Ai sitten mä kuolen tähän. Se karkuun lähteminen auttanut mitään, kun mä pääsy karkuun. Yleensä mä en kuole näin paljon, mutta se taas johtuu siitä, että mulla ei ole tätä klassia käytössä silloin. Käytetään vähän laadukkaampaa klassia. Tää ei ole laadukas klassi, tää on ihan... Tää on aika sukka itse asiassa. Noin. Pitäis saada tää kuesti tehtyä ennen kuin video loppuu. Nyt loppuu aika kohta. Selvä, ehdinkö tekemään? En tiedä. Voin ehtiä. Voi olla, että en. Legendary. On tässä kanssa hyvätkin puolensa, mutta ei tää kyllä mikään. Ai ai ai. No niin, nyt olipas taas muuten hidas toi. Regen. Ei oo mahdollista. Ei oo mahdollista. Tässä oikeasti vaihtaa kohta sitä klassia. Nyt mä viitti, kun mulla on väärät enhancementsit. Mä en nyt muista sitä skillijärjestystä, joka heti Dark Blood Storm King. Joten hakkaanpa sitten tätä. Kuole. Kuole. Kuolen oikeesti. Tää on ihan hemmetin tylsää. Aika loppuu. Nyt loppuu oikeesti aika. Sitä iski ihan huonoa damakea. Heitä sitä klassista yhtään mihinkään. Ei, mikä tän klassin idea? Tappaa vai? Itsensä. No se on huomattu nyt. Kyllä tää on... Tää klassi on ihan paska. Ei tämmöisellä klassilla tee yhtään mitään, kun tää selviää niinku... Tommosesta hirviömäärästä. Ei helvetti. Dark Flood Storm King on paljon parempi. Sillä selviää ihan mistä vaan. Tällä ei selviä yhtään mistään. Tääs loppuu oikeesta aika. Mä saattaa loppuun. Sille ei valitettavasti voi mitään. Mutta te tiedätte sen, että tää loppuu tää video siihen, että pitäisi loppua siihen, että mä suoritan tän questin ja mähän tossa suoritankin. Mutta en nyt. Tai nyt. Mutta... Joo. Siis tää on ihan paska klassi. Älkää hankiko tätä. Vaikka tää onkin ilman, niin tää on silti ihan paska. Sillä on ihan paska. Kura. Oh jee, yeah, mä tapoin sen. Who's the boss? Who's the boss? Minä, ei tämä klassi, tää on paska. Apua. Apua. Apua, se tappaa mut. Ja video loppuu nyt. Valitettavasti. Moro.